No joko sekin, jotka on kääntynyt karhuksi? Mm-mm. On se kumma. On se kumma. Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä minä ja Jukka jälleen kerran keskustellaan markkinoista ja siitä, että miten me saadaan susta parempi treidaaja. On se nyt Jukka kumma, kun sua ei niinku karhuksaa millään. Et tässä nyt Jenkkilässäkin niin on laskettu ja on valahdettu sinne 200 liukuvan alapuolelle, mikä teknisesti ottaen tarkoittaa sitä, että ei olla hirveän vahvassa asemassa. Suomessa, Helsingin pörssissä viimeistä viikkoa lukuun ottamatta, niin on ollut ihan helvetin surullista. Niin mikä siinä on, että sua ei niinku saa karhuksit niinku millään? Onko tämä nyt se, että sä niin kauan tykität sitä härkäteesiä, että se osuu oikeaksi vai mikä tässä niinku oikein on? No jos mietitään sitä, että mitä mä oon sanonut tässä niinku viimeisen parin kuukauden aikana, niin mä oon sanonut, että mä odotan sitä isompaa korjausliikettä sinne 4000 pisteeseen tässä seuraavan 6 kuukauden aikana, mutta mä uskon, että me kuitenkin tehdään korkeampi pohja kuin mikä me tehtiin silloin viime vuonna karhumarkkinan pohjalla. Ja nämä päindeksit kääntyy takaisin nousuun, jatkaa tätä käynnissä olevaa nousumarkkinaa, eikä valahda uudestaan karhumarkkinaa. Nyt jälleen ollaan osakemarkkinoilla tosi ylimyydyssä tilassa ja sen takia on niinku vaikea olla hirveän karhumainen tässä niinku tämän viikon tai seuraavien viikkojen kurssikehityksestä. Mutta aloitetaan pörssityn osio käymällä tällä kertaa pikkasen slideja eikä läpi. No säkö oot edelleen sitä mieltä, että nämä isommat puljut Jenkkilässä jaksaa kannatella sitten koko markkinaa ylhäällä, koska niin kuin tästäkin kuvasta näkee, niin toi small cap ja equal weight indeksi, niin ne on pakkasella kumminkin tämän vuoden puolelta. Joo, mä itse uskon, että noissa isoissa yhtiöissä on tällä hetkellä menossa vaan ihan normaali korjausliike, ja sitten taas toisaalta noissa pienemmissä yhtiöissä se karhumarkkina on jatkunut oikeastaan jo sen pari vuotta, jopa pidempään useissa yhtiöissä. Et jos katsotaan vaikka se Russell 2000-indeksi, niin itse asiassa se meni viime viikolla uusiin karhumarkkinan pohjiin. Eli tämä indeksikehitys riippuu tosi paljon siitä niin kuin yhtiön koosta ja se kyllä huomattavasti vaikeuttaa näitä johtopäätöksien vetämistä indekseistä, koska tämä on tosi poikkeuksellista, että tämä niin kuin erkanee niin paljon tämä indeksikehitys eri kokoisilla yhtiöillä. Ja silloin se päätelmän lopputulossa on se, että noin niin kuin pääindeksitasolla tämä olisi vain korjausliike ja me etsitään sitä korkeampaa pohjaa. Ja sama oikeastaan jatkuu tuolla, jos katsotaan niin kuin globaalistikin näitä eri indeksejä. Eli tässä taas näkyy, miten toi Jenkki-indeksi suhteutuu sitten vaikka Eurooppaan tai kehittyviin markkinoihin sekä Helsingin pörssiin. Ja tässäkin nähdään, että nämä menee niin kuin melkein täysin eri suuntiin, että siinä missä SP500 on noussut kuitenkin 10% tänä vuonna, niin Helsinki on laskenut 10%. Mutta sitten taas toisaalta kyllä tuo niin kuin SP500kin on nyt niin kuin viimeisten parin kuukauden aikana laskenut aika selvästi, eli niin kuin puolet siitä kurssinousta, mikä oli tuossa heinäkuun lopussa vielä, niin ollaan menetetty. Mutta jos tarkastellaan tyhjöstä tätä SP500-indeksin kehitystä ja sitä korjausliikettä, mikä ollaan nähty, niin se käytännössä menee ihan täysin tähän normaaliin korjausliikkeen niin kuin sisään vielä, että mikä yleensä keskimäärin nähdään vuodessa. Että tähän on merkattu tosiaankin noita vuoden suurimpia korjausliikkeitä ja se keskiarvo, niin kuin ollaan aikaisemmissa jaksoissa puhuttu, niin se on yli 10% keskimäärin se korjausliike vuodessa, mikä nähdään. Ja nyt justiinsa viime perjantaina, kun suljettiin, niin justiinsa päästiin siihen 10% korjausliikkeeseen sieltä heinäkuun huipulta. Eli käytännössä niin kuin vieläkin olisi pari prossaa varaa lasketella lisää, niin oltaisiin siellä keskimääräisessä korjausliikkeessä. Toki joka vuosi ei nähdä niin isoja korjausliikkeitä, mutta se on se keskiarvo. Eli siinä mielessä on niin kuin vielä aika normaalia, ja kohta kun mennään tuonne graafien puolelle vielä, niin sen näkee vielä, jos katsoo niin kuin suhteessa tuohon nousuun, mikä me ollaan nähty tässä viimeisen vuoden aikana, niin tämä korjausliike, mitä parissa kuukaudessa ollaan nähty, niin se on aika normaali. Ja jos haluaa kaivaa vähän lisää vielä tilastoja, niin tässä nähdään nämä kaikki korjausliikkeet, mitkä on vähintään 10% vuodesta 1950 lähtien. Ja tosiaankin silloin, kun ei mennä sinne uuteen karhumarkkinaan, eli noihin punaisella merkattuihin kohtiin, niin tuossa näkee, että semmoinen keskimääräinen tai mediaani korjausliike, niin se usein jää tuohon niin 10 ja 14% väliin useimmissa tapauksissa. Ja silloin se on itse asiassa aika nopea se liike takaisinpäin. Eli silloin, kun se korjausliikkeen pohjalla on saavutettu, niin yleensä kestää vaan tuommoinen 2, 3, 4 kuukautta, niin ollaan jo uusissa huipuissa. No missä sä luulet, että se pohja tulee olemaan? Että sä silloin joskus jossain jaksossa mun mielestä hahmottelitkin vähän graafeilla, että missä se suurin piirtein voisi olla? Joo, 5 jaksoa sitten piirrettiin tämän näköinen hahmotelma siitä, että milloin se suurin piirtein se pohja voisi tulla ja kuinka syvälle suurin piirtein laskettaisiin. Mä silloin oletin,
että tämä on paljon hitaampi tämä prosessi ja tämä on niin kuin yllättänyt, että nyt ollaan näinkin nopeasti laskettu. Ja jos päivitetään tämä kuva ja nähdään, että missä tällä hetkellä mennään tuolla viikkograafilla, niin käytännössä mä melkein niin kuin pääosa tästä koko laskusta, mitä hahmottelin, joka olisi niin kuin kestänyt paljon pidempään ja jatkunut tuonne mahdollisesti niin kuin ensi vuoden puolelle maaliskuulle lähtien, niin valtaosa siitä laskusta on jo tehty ja itse toi vaan 2,5% päässä toi viime perjantain close siitä, että oltaisiin päästy tuonne niin kuin 4000 pisteeseen asti, mistä silloin oli puhetta. Et täysin ilmiselvästi se niin kuin teesi siitä lyhyen aikavälin pompusta, mistä niin kuin viimeiset pari viikkoa ollaan puhuttu, niin se on ollut väärä. Mutta tämä pidemmän aikavälin näkemys pysyy niin kuin täysin ennallaan, mutta ainoa kysymysmerkki, tämä, mikä tässä oikeastaan niin kuin herää, on se, että mikä se on se timeframe, missä tämä korjausliike päättyy. Koska itse ajattelin, että tämä niin kuin kestäisi pidempään tämä niin kuin hitaasti valuminen alaspäin, että ikään kuin saadaan kaikki vielä käännettyä karhuiksi ja pikkuhiljaa alkaa tulemaan huonompaa dataa tuolta jenkeistä, koska varmastikin tässä neloskvartaalin aikana tuo talous alkaa pikkusen hidastumaan siitä nopeasta tahdista, mitä me ollaan nyt nähty esimerkiksi Q3, niin kuin tuossa myöhemmin, koska katsotaan makropuolella Q3 dataa, mikä on ollut tosi vahvaa vielä. Eli siinä vaiheessa, kun niin kuin data alkaa menee huonommaksi, osakkeet tulee alaspäin, kaikki alkaa taas odottamaan ja on varmaan siitä, että taantuma tai jopa syvä taantuma tuleekin, niin oikeastaankin se pohja löytyy paljon aikaisemmin ja käännetään siihen uuteen nousuun. Tämä on niin kysymysmerkki, mulla ei oikeastaan tällä kertaa selkeää vastausta siihen, että niin pitäisikö tätä muuttaa tätä timeframea nyt, kun tämä lasku on ollut paljon nopeampi, mutta ennemminkin tätä pitää katsoa niin kuin, ajan myötä, kun tuo kurssigraafi kehittyy tuohon, mutta lähtökohtainen niin pointti tässä on se, että jos ollaan sinne pitkän aikavälin nousutrendistä, missä puhuttiin silloin 5 jaksoa sitten, niin tämän viikkotason trendin pitää pysyä silloin niin kuin ehjänä. Eli se tarkoittaa sitä, että me pysytään tässä nousevan 200 liukuvan keskiarvon yläpuolella tai vähintäänkin niin kuin suurin piirtein tasolla. Eli tuo sama taso, mistä me löydettiin silloin viime vuoden lokakuussa se pohja, käytiin pikkasen alapuolella, mutta palattiin heti sen yläpuolelle. Eli jostain tuosta 4000 pisteen tasolta suurin piirtein löytyisi se pohja. Se, että tapahtuuko se niin kuin vuoden 2023 puolella vai 2024 puolella, se on niin kuin se iso kysymysmerkki tässä. No sitten jos katsotaan tämänhetkistä tilannetta vielä täältä graafien kautta, niin toi 200 liukuva, niin se on tosiaan aika lailla niillä kohdin, missä tässäkin viimeisimmän koukkauksen ja pohjan kohdilta on löytynyt niitä ostajia. Eli toi tuommoinen niin kuin noin 3800-4 tonnia, niin siinä on käyty ja tultu ja lähdetty uuteen nousuun. Et siinä mielessä voisi olettaa, että nyt kun sinne tullaan taas, niin ostajia löytyisi kyllä niiltä tasoilta. Sitten jos mennään vielä kuukaustason graafeille, niin siellä taas sitten 50 liukuva on aika lailla samoilla tasoilla kuin missä se viikkotason 200 oli. Eli siinä tosi moni tähti on ikään kuin kohdallaan, ja se, että jos siellä on aikaisemmin ollut ostajia, niin miksei niitä löytyisi tälläkin kertaa. Joo, hyviä pointteja. Eli tässä on tosi paljon kyllä niin kuin vahvaa tukea alapuolella vielä. Ja sitten jos katsoo vielä niin kuin Fibonacci-tasojen kautta tätä koko nousuliikettä, mikä ollaan nähty tässä, niin nähdään, että minne noi korjaustasot asettuu. Eli tosiaankin toi 50% taso olisi 4050 pisteen tasolla ja sitten tuossa 3900 päällä myös toi 61,8, eli käytännössä se paras ostoalue yleensä näissä Fibonacci-tasoissa on nimenomaan toi 50 ja tuon 618 välinen alue, eli sekin periaatteessa niin kun olisi tosi hyvin linjassa sen kanssa, että jos toi korjausliike vielä jatkuisi alaspäin, niin mistä se mahdollinen pohja voisi löytyä. Ja nyt kun tosiaan ollaan tultu toi 10% alaspäin tuolta huipulta ja ollaan niin lähellä jo näitä niin kuin kaikista tärkeimpiä tukitasoja, mitkä tässä alapuolella on ja missä itse on niin kuin alun perinkin odottanut tämän koko korjausliikkeen päättyvän. Ja sen takia tässä on vaikea enää kääntyä hirveän karhuseksi, vaan ennemminkin alkaa miettimään sitä, että missä kohtaa alkaa niin kuin lisäämään sitä osakepainoa tuonne salkkuun, koska uskoo siihen korkeampaan pohjaan. No sitten jos kävisi niin kummallisesti, että sutkin saataisiin karhuhattu päähän tänne TC-puolelle, niin mikä sitten olisi niin kuin se oikeastaan se ison liikkeen pohja? Et mä ehkä näkisin, että just jos nämä tärkeät tukitasot, mistä nyt äsken puitiin, niin jos ne pettää, niin sitten tuo lokakuun pohja olisi sitten se seuraava looginen. Eli jos sekään ei pidä, niin sen jälkeen niin onko tukitasoja oikeastaan enää missään? Onko pörssi sen jälkeen syöksykiertäisi? Joo, no luultavasti tosiaan, jos mennään tuonne lokakuun pohjaan asti, niin sen jälkeen niin on vaikea enää löytää mistään timeframeilta niitä hyviä tukitasoja. Et mä ennemminkin alkaisin kääntymään karhuseksi siinä vaiheessa jo, jos markkina lähtee rikkomaan tämän 3800 tason tässä, eli niin kuin todettiin äsken, niin sen jälkeen oltaisiin laskettu näiden kaikkien niin Fibonacci-tasojen alle selkeästi jo, ja tämä niin boksi, mikä tähän piirretty, mistä on niin tämä vanha niin tämä treidaus-alue, mistä se tuki luultavasti löytyy, niin sen jälkeen niin rikottaisi se alaspäin.
Ja siinä vaiheessa kyllä niin kuin on pakko niin kuin myöntää, että tämä on karhusempi kuin mitä oletti, mutta niin kauan ennen kuin näin tapahtuu, niin pakko pysyä tässä niin kuin härkänäkemyksessä kyllä, koska se on niin kuin hyvinkin vahvasti se niin kuin päänäkemys tällä hetkellä. No nyt kun meillä on ollut tässä muutaman kuukauden laskumarkkina jo, joka tosin on ollut vasta sen noin 10%, niin karhut onkin heränneet nyt sitten talviunilta ja tulee naureskelee vähän härille, että että luulitte, että nyt on uusi nousumarkkina alkanut, vaikka tässä ollaankin nyt lähdetty taas uuteen karhumarkkinaan, mutta onko tämä oikeastaan vielä edes uusi karhumarkkina tai ollaanko me edelleen siinä edellisessä karhumarkkinassa vai mikä tämä tilanne on? Joo, tosiaankin toi nousu, mikä me nähtiin tuolta viime lokakuun pohjilta, niin sehän selkeästi nosti indeksit uuteen härkämarkkinaan ja tosiaan ihan muutaman prosentin päähän noista vanhoista huipuista. Ainakaan historiasta ei löydy yhtään karhumarkkinaa, missä oltaisiin noustu näin lähelle edellisiä huippuja ja se karhumarkkina on edelleenkin jatkunut. Ja tosiaankin kun ottaa kaikki liukuvat ja muut tästä pois ja katsotaan vaikka ihan viivagraafeilla, niin tässä näkee nyt tämän perspektiivin hyvin, että kuinka vahva tämä nousu oli. Ja minkä kokoinen tämä on ollut nyt tämä korjausliike tässä. Et mun mielestä tämä niin kuin mun silmään näyttää edelleenkin ihan tavalliselta korjausliikkeeltä ja niin kuin, sinällänsä tämä voi hyvin olla niin kuin vaan korjausliike tässä nousumarkkinassa, joka tulee jatkumaan. Ja tämä on ehkä vielä selkeämpi, jos katsotaan Nasdaqia, jossa ne prosenttilukut oli vielä ihan niin kuin huikeasti erilaisia tuolta viime lokakuun pohjalta. Jos katsoo tätä nyt nähtyä korjausliikettä, niin tämähän näyttää enemmän vaan, niin kuin, jos miettii teknistä analyysiä, niin selkeitä niin kuin bull flagiltä tai normaalit korjausliikkeeltä tässä niin kuin erittäin vahvassa ja alkaneessa härkämarkkinassa. Että tässä ei niin kuin mun mielestä mikään viittaa vielä näiden pääindeksien osalta siihen, että olisi mitään hätää sen suhteen, että niin kuin uusi karhumarkkina olisi tässä alkamassa, vaan todennäköisyydet edelleenkin huomattavasti paljon vahvemmin sen puolella, että tässä on pelkästään korjausliike käynnissä. Tuloskausi on rullannut jo hyvän tovin ja pikkuhiljaa sekin alkaa tulla jo päätökseensä ja tämäkin herkku loppuu. Tulee enää joku tommonen hedelmäfirma vielä tuossa torstaina, kun antaa oman tuloksensa, joka todennäköisesti jonkun verran ainakin vaikuttaa sitten koko markkinasentimenttiin. Joo, näistä merkittävistä yhtiöistä Apple on oikeastaan viimeinen, joka raportoi. Sen jälkeen toki vielä paljon raportteja tulee, mutta ne on sitten pienemmiltä yhtiöiltä, jotka ei niin noita pääindeksejä enää sitten heiluta. Ja tietysti Apple kaikista suurimpana näistä yhtiöistä, siinä on potentiaali markkinan suuntaakin pikkasen määrittää. Et siinä, mitä viime viikolla nähtiin noilta muilta isoilta yhtiöiltä, niin tuli ihan ok tuloksia, ei mitään erityisiä, ja oikeastaan niin kuin indeksiliikkeet oli aika maltillisia niiden tulosjulkistusten jälkeen, että ne ei heiluttanut edes niin paljon kuin normaalisti tulokset heiluttaa noita pääindeksejä. Eli ehkä huomionarvoisinta oli se, että vaikka tuli OK-tuloksia, niin ne ei ainakaan tuntunut ihan riittävän markkinalle. Ja ehkä siellä oli osittain just se, että se guidance ja puheet siitä, että mikä on tulossa, niin oli pikkasen niin negatiivissävytteistä, että on erilaisia riskitekijöitä ja korkeat korot ja kysyntä ja kaikkea muuta, niin pieniä epävarmuustekijöitä, joka sitten johti siihen, että vaikka tuli ihan hyviä tuloksia noin niin kuin peruutuspelin nähden, niin kuitenkaan osakekurssit ei hirveästi tykännyt siitä. Ja tästä aika hyvin näkee tästä grafiikasta sen, että mitä on tapahtunut niin kuin tulospettäjille ja tulosylittäjille. Eli jopa nuo tulosylittäjät on laskenut 1% tällä tuloskaudella ja ne, jotka on pettänyt odotukset, niin on sitten laskenut paljon enemmän. Ja harmaalla näkyy toi 5 vuoden keskiarvo, miten on reagoinut. Eli tosiaankin nyt ei ollut oikeastaan väliä sillä, että tuleeko hyvä tulos vai huono tulos, niin kaikki osakkeet on vaan laskenut. Minkälaisia johtopäätöksiä tästä tuloskaudesta voi vetää nyt, että onko markkina nyt selkeästi terveellä tolalla vai onko tämä oikeasti ne huonolla tolalla, mitä esimerkiksi nyt niin kuin pörssikurssit antaa ymmärtää? No oikeastaan se voi jakaa siihen, että missä nämä yhtiöt toimii. Eli niin kuin tästä nähdään, että ne yhtiöt, jotka saa liikevaihdosta yli 50% jenkeistä, niin niiden tulokset on kasvanut selkeästi, kun taas ne, jotka saa alle 50% jenkeistä, niiden tulokset on ihan selkeästi taas niin kuin tipahtanut. Eli tässä oikeastaan aika hyvin näkyy tuo globaali tilanne tällä hetkellä, että jenkit vaan puksuttaa eteenpäin, mutta muu maailma koittaa hidastaa näiden jenkkiyhtiöiden tuloskehitystä. Eli voisi sanoa, että Eurooppa ja Kiina on tällä hetkellä se tulosjarru, vaikka jenkit koittaa porskuttaa kovasti eteenpäin. Mutta siitäkin huolimatta, että nämä tulokset on niin kuin ollut ihan pieniä pettymyksiä, niin kuitenkin niin kuin se niin kuin tulosnäkymä tästä eteenpäin on ihan ok, ja vaikka jonkinlaisia negatiivisia kommentteja siitä on tullut, että epävarmuustekijöitä on, niin kuitenkin jos katsotaan vielä analytikoiden ennusteita, mitkä koko ajan päivittyy myös tälle niin kuin kuluvalle kvartaalille, niin edelleenkin odotetaan niin kuin hyvää neloskvartaalia tälle vuodelle, mikä oikeastaan tarkoittaa sitä, että koska tämä neloskvartaalin odotus on tällä hetkellä aika korkea vielä, niin me noustaisi itse asiassa vielä tänä vuonna kaikkien aikojen ennätystuloksiin. Ei kovin paljolla tosiaankaan, mutta ihan pikkasen korkeammat tulokset saataisiin tältä vuodelta kuin viime vuodelta. Ja sitten toi ensi vuoden palkki niin kuin näkyy, niin odottaakin taas sitten ihan selkeää tulosparannusta.
Eli nyt näyttää siltä, että tässä vaikeassakin niin kuin tulosympäristössä, niin jenkkifirmoilla menee edelleenkin erittäin hyvin, etenkin niillä yhtiöillä, jotka toimii pääosin Jenkeissä. Ja kaikista näistä niin kuin haasteista huolimatta ensi vuodelle odotetaan kuitenkin niin kuin erittäin hyvää tulosta. Ja nyt kun ollaan edetty tässä niin kuin korjausliikkeessä ja tulos taantumassa pidemmän aikaa, ja jos ensi vuonna lähdetäänkin tosiaankin taas kiihdyttämään ja tulokset nousee uusiin huippuihin, niin kyllä mä niin kuin näkisin hyvän keissin sille, että pikkuhiljaa taas osakekurssit lähtee seuraamaan kasvavia tuloksia. Ja niin kuin tuossa nähdään tuossa vaaleammalla vihreällä toi tuloskehitys, niin jos se lähtee tuonne uusiin huippuihin, niin en näkisi mitään syytä, että minkä takia toi tummempi vihreä, eli toi osakekurssit ei sitten lähtisi seuraamaan pikkuhiljaa sitä tuloskehitystä ja painelee tuonne uusiin huippuihin taas ensi vuonna. No tulosraporttien ja näkymien perusteellahan nyt taantumaa ei ainakaan päällisin puolin näytä tulevan, mutta sitten taas keskuspankit tai Jerome Powell siellä Jenkkilässä, niin eikö se nimenomaan just sanonut, että he aikoo ajaa talouden taantumaan, niin onko tämä nyt sitten se seuraava riski, mitä me odotellaan tässä? Tosiaan ainoa riski on se, että jos keskuspankit tahalteen haluaa aiheuttaa sen taantuman, ja tämän viikon iso puheenaihe varmasti on sitten, mitä keskuspankki sanoo, keskiviikkona se kuullaan taas Powellin suusta, että mitkä mietteet siellä, markkina ei odota enää korkojen nostoa, eli taas toinen kerta putkeen, kun korot pysyy samalla tasolla, eli se pikkuhiljaa alkaisi kertomaan siitä, että se korkohuippu on mahdollisesti saavutettu, ja niin kuin jos näkyy näistä niin kuin todennäköisyyksistä, niin toi keikkuu enää tuolla noin 30% tasolla, että noi korko nousisi enää seuraavia muutaman kokouksen aikana sitten korkeammalle. Eli todennäköisyydet alkaa olla aika korkeat siihen, että sekä Euroopassa että Jenkeissä korot ei enää nouse näiltä tasoilta ollenkaan, ja vihdoinkin pystyisi niin kuin alkaa miettimään sitä, että millainen korot mahdollisesti pääsisi taas niin kuin laskemaan, ja etenkin jos tämä inflaatiotahti alkaa pikkuhiljaa helpottamaan, tässä se inflaatio-ongelma poistuu, niin niitä korkoja voidaan normalisoida, niin sitten ei tarvitse niin kuin lähteä niihin paniikkiratkaisuihin sen takia, että talousajatus taantumaan, vaan koska inflaatio maltillistuu, niin korot voidaan laskea sen neutraalille tasolle täältä pois kiristävältä tasolta. Että tässä on niin kuin tämä mahdollisuus, mikä on ikään kuin se soft landingin mahdollisuus, mikä kuitenkin ainakin Jenkeissä näyttää mahdolliselta. Euroopassa menee tällä hetkellä heikommin, eli täällä ehkä joudutaan laskemaan korkoja sen takia, että menee huonosti, mutta Jenkeissä ei välttämättä tarvitse laskea sen takia, että menee huonosti, vaan sen takia, että voidaan laskea korkoja. Ja inflaatiokehitys tosiaankin alkaa näyttää ihan okolta, että tänään saatiin Euroopasta inflaatiolukuja. Euroopan inflaatio euroalueella tipahti alle 3% nyt. Että niin kuin nähtiin silloin vielä keväällä, se oli vielä tosi korkea, 5% suurin piirtein, niin se on tullut ihan mukavasti alas tässä pikkuhiljaa, ja se alle 3% alkaa varmaan olla jo aika niin kuin mukava taso EKP:llekin, eli niin kuin ei varmasti tarvitse tai aiheuta enää niin kuin uusia toimia sen takia, että kiristettäisiin inflaation takia. Ja kun mennään tässä eteenpäin, niin se varmaan tulee takaisin sinne niin kuin lähelle 2%. Suomessa ollaan jo itse aika lähellä 2%. Tänään tuli luvut myös Suomesta. 2,37% oli enää tuo vuositason inflaatio. Ja kuukauden päästä, kun raportoidaan tuo marraskuun luku Suomesta, niin tipahdetaan varmasti alle 2, koska se vertailukausi vuosi sitten on tosi vahva siellä. Eli jopa semmoinen 1,5% saattaa olla se vuositason inflaatio tuossa yhdenmukaistetussa inflaatioluvussa, mikä raportoidaan marraskuulta Suomesta. Jerome Powellhan on ollut sitä mieltä, että pidetään näitä korkoja korkeammalla pidemmän aikaa, eli higher for longer, mitä hän on nyt sitten toistanut tätä mantraa omissa puheissaan, niin kyllä ainakin tämän kuvaajan perusteella, niin tästä kun katsoo, niin kyllähän toi, vaikka katsottaisiin tuonne vuoden päähän, niin oltaisiin ehkä noin alle prosenttiyksikön päässä tämänhetkisestä tilanteesta. Eli loppujen lopuksi sitä korkoakaan ei laskettaisi ainakaan näiden odotusten mukaisesti ihan hirveän paljon nopeammin kuin mitä sitä on nyt esimerkiksi vaikka nyt tähän asti nostettu. Se on ihan totta, että nykyinen markkinahinnoittelu ei odota, että ne hirveän nopeasti laskee. Toisaalta tämä markkinahinnoittelu on, vaikka jos katsoo viimeistä 2 vuotta, niin on ollut aivan täysin väärässä hyvin monta kertaa. Eli jotain muuta voi tapahtua kuin mitä markkina tällä hetkellä hinnoittelee. Jos ylipäätänsä mietitään sitä, että kuinka keskuspankki on yleensä pystynyt pitämään niitä korkoja siellä niin kuin korkohuipussa, niin tässä oikeastaan näkyy aika hyvin, että kuinka nopeasti niitä on lähdetty laskemaan uudestaan. Eli monesti ollaan puhuttu vaan ihan muutamasta kuukaudesta ennen kuin lähdetään laskemaan korkoja. Nämä viimeiset pari kertaa, kun ollaan nostettu korkoja, niin ollaan pystytty pitämään niitä 7 kuukautta, 15 kuukautta, mutta tuolta historiasta näkyy noitakin kertoja, kun ollaan vain 2 kuukautta pystytty korkohuipussa, niin kun niitä ollaan lähty uudestaan jo laskemaan. Että tämä on yleensä ollut aika lyhytkestoinen toi korkohuippu, ja tällä kertaa se toive on tietysti se, että talous ei mene taantumaan, jolloin päästään siihen tilanteeseen, että niitä ei tarvitse laskea sen takia, että menee niin heikosti, vaan niitä voidaan laskea sen takia, että voidaan laskea vain inflaatio-ongelman heikentymisen vuoksi. Että se on niin kuin se iso kysymys, että kumpi tulee aikaisemmin, että voidaanko vai joudutaanko.
Mainitsit tuossa aikaisemmin, että jenkkitalous nimenomaan siellä Jenkkilässä ja jenkkifirmoilla menee hyvin, niin ainakin voisi sitä kautta olettaa, että viime viikolla kun tuli BKT-luvut, niin ne on varmaan ollut vähintäänkin OK-tasolla. Tosiaan me saatiin ensimmäiset luvut nytten 3. kvartaalilta ja ne on kovimmat luvut 6 kvartaaliin. Eli 4,9% kasvua annualisoituna, eli Jenkeissä ilmoitetaan aina vuositasolle muutettuna toi kvartaalitason kasvu. Ja se on tosiaankin aika hurjan kova ja oikeastaan niin kuin hyvin laajamittaista vahvuutta, että oikeastaan mitään heikkoutta noissa luvussa ei ole nähtävissä. Ja tämäkin vaan kertoo sitä samaa tarinaa siitä, että tosiaankin Jenkkilässä kaikki tuntuu menevän edelleenkin erittäin hyvin ja sitä heikkoutta, mitä ollaan pitkään odoteltu, niin ei ole vieläkään nähtävissä. Nyt kun tosiaan mennään tähän 4. kvartaaliin tai mitä eletään jo, niin tässä varmaankin tullaan näkemään selkeästi niin kuin heikompia lukuja, koska meillä on ollut niin kuin isot lakot tuolla Jenkeissä, etenkin tuolla autoteollisuudessa, se selkeästi jonkun verran syötä BKT:tä. Se opintolainojen takaisinmaksu alkaa taas tässä kvartaalissa, joka jonkun verran vähentää ehkä yksityistä kulutusta. Toi Israelissa alkanut sota saattaa jonkun verran aiheuttaa kanssa epävarmuutta tuolla Jenkeissä ja sitä kautta vähentää myös niin kuin kulutusta tai investointeja. Ja sitä kautta niin kuin noin 4. kvartaaliluvut on varmastikin heikommat kuin mitä tuossa 3. nähtiin, mutta kuitenkin todennäköisesti ihan korkealla tasolla silti. Eli niin kuin kuntorahoituksen pääekonomisti sanoo tuossa, niin jenkkitalous on kone, että katsotaan pystyykö sitä mikään pysäyttämään. Eli tällä viikolla venaillaan nyt sitä Fedin korkopäätöstä ja sitten niitä työpaikkatilastoja. Sitten nähdään oikeastaan näiden kahden kautta, että väistetäänkö me se taantuma jälleen. Joo, tosiaankin ensi viikolla varmaan pitää päivittää pikkasen tätä masterslidea kanssa. Eli katsotaan tosiaankin, että mikä se työpaikkatilanne Jenkeissä on. Jos se ei vieläkään kerro siitä, että sitä heikkenemistä alkaa niin kuin näkymään, niin pitää miettiä sitä keissiä, että voiko se olla oikeasti näin. Että tämä taantuma on ollut vaan tämmöinen rullava taantuma, että se on hetkittäin tietyillä sektoreilla ja sen jälkeen niin kuin se siirtyy toiselle sektorille ja missään vaiheessa koko talous ei vaan vajoa sinne taantuman puolelle. Mä huomaan, että sä oot kai tuonne härkä- ja karhutasolle jonkinnäköisiä muutoksia laittanut ja jakson alussa, kun ihmettelee, että eikö se ole nyt saa karhuksi ollenkaan, niin sä oot ottanut kokonaan karhutason pois, eli tarkoittaako se sitä, että ikinä ei olla karhuna vai mikä homma tää? No tuossa on toi tärkeä huomautus, että tosiaankin nyt kun ollaan 200 liukuvan keskiarvon alapuolella sille päivägraafilla, niin se on aina se vaaran paikka. Eli niin kuin yleensä ne kaikista suurimmat dropit aina tapahtuu siellä, että se on niin kuin se vaara kyllä, että lähdetään niin kuin luisumaan alaspäin. Ja se taisi olla 3800 se taso, että jos sen alapuolelle lähdetään niin se on sitten niin kuin se, missä ehkä käännyttäisiin sinne karhun puolelle. Mutta tosiaan tässä niin kauan kun ollaan tässä 4000 päällä, niin ennemminkin haetaan sitä korkeampaa pohjaa ja koetaan päivittää näkemystä nyt tässä tulevilla viikoilla, että miten se edistyy. Et tällä viikolla ei niin kuin mitään selkeää näkemystä siihen, että minne mennään nyt viikon tai 2 perusteella, vaan ennemminkin katsotaan vähän, miten toi kehittyy tuossa toi markkina ja mitä dataa nyt saadaan tällä viikolla. Että ne on periaatteessa niin kuin nämä kuukauden tärkeimmät datat sekä Fedi että työpaikkatilastot ja ensi viikolla ollaan taas viisaampia. Ja aivan normaalisti kurkitaan taas meidän salkkuihin ja meikäläisen salkussa, niin siellä ei ole mitään muutoksia tapahtunut. Et ainut muutos on oikeastaan se, että uraanilaputkin on nyt sitten lähtenyt laskemaan muun markkinan mukana, että vaikka se uraaniteesi edelleen on pysynyt ihan ehjänä, niin ei se maha minkään. Että yleensä se markkinan alakulo, niin se tarttuu sitten laajemminkin osakkeisiin niilläkin, joilla ei varsinaisesti ehkä olisi tarvettakaan laskea, niin tulee yleensä sitten markkinan mukana alas. Et tässä kökötetään edelleen, eikä ole mitään sen kummempaa ideaakaan oikeastaan sen suhteen. Niin kuin sanoit just, että ei ole semmoista selkeät näkemystä meikäläiselläkään, enkä ole sen takia laittanut mitään indeksivetoja päälle, koska näköjään se markkina saattaa mennä ihan mihin suuntaan tahansa. Et mieluummin saataisiin joku sellainen selkeämpi trendi johonkin suuntaan, jonka jälkeen on sitten helpompi hakea niitä long- ja shorttipaikkoja. Mutta miten se sun salkku? Sä oot varmaan jotain VV tehnyt siellä taas viikon aikana. Tosiaankin se ainoa veivi, mikä tuli tehty, eli se Riot Platforms, joka oli tämmöinen Bitcoin-louhintaan liittyvä firma, niin se oli salkus vielä, kun viimeksi kuvailtiin, ja Bitcoinin pompun ansiosta se lähti salkusta noin 20% tuotolla, mikä aiheutti ihan kivan piikin tonne salkun puolelle, ja samaan aikaan noin 3 Suomi-yhtiöä, mitkä tonne tuli poimittu tuossa 2,5 viikkoa sitten, niin ne on jatkanut itse nousussa. Eli vaikka niin kuin heiluntaa noissakin on näkynyt tässä viime viikon aikana, että revenue kävi -15% tuossa tulosjulkistuksen jälkeen, niin itse asiassa yhtä nopeasti se pomppasi takaisin sieltä, eli se on nyt vielä korkeammalla kuin missä se viime viikolla oli, ja ne alkaa näyttää ihan mukavalta, ja noin tuottoluvut niin kuin noiden 3 firman osalta. Eli ne on ollut mukavasti myös niin kuin markkinaa jonkun verran vahvempi, eli on löytynyt sitä suhteellista vahvuutta nyt noista omista osakepoiminnoista tuolla, ja salkku on noussut tosiaankin tuommoisen 2% taas viime viikosta.
No kiva nähdä, että omalla tekemisellä on jotain vaikutusta sentään, että ollaan kumminkin sitä kaulaa pidetty ainakin jollain tasolla tuohon indeksiin nähden ja se kaikki alakulo sieltä ei ole tarttunut, ainakaan sun salkku niin vahvasti sitten, että ihan hyvää työtä taas viikon aikana. Ensi viikon jaksossa on varmasti paljon aiheita, mitä voi sitten taas käsitellä, koska niin kuin katsottiin, niin siellä on ne pari isoa markkinatapahtumaa, mitkä todennäköisesti tulee heiluttamaan markkinan suuntaan tai toiseen. Ja varmasti puidaan niitä täällä sitten Traders Clubin puolella, niin muista tulla taas ensi viikolla väijymään, mitä sieltä jaksosta löytyy. Ja samat vanhat tutut tälle jaksolle, eli pistä peukkua, pistä kanavaa tilaukseen, kommentoi, heitä vaikka joku vitsi. Kerro joku hyvä vitsi. Nyt löytyy hyvä. Kerro joku vitsi. Joku semmoinen niin kuin oikein loistava vitsi siihen kommenttikenttään. Saadaan sinne kiva koululaisten vitsikirja-kokoelma siihen kommenttikenttään. Ja me nähdään ensi viikolla ihan normaali tapa. Hyviä treidejä. Morjens. Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.